la que se aprenen el de l'estió. Ets de solució, què has fet? Si m'ho he comportat. Ei, cola! Tää on sitä redneckiä. Joo. Pulla on pitäis tulla. Kauheasti se kurnuttaa. Nyt tulee. Jep. Pyöntästä. En pyöritäkään. En mä näe mitään. Mitä sä näet tähän? Mä pumppaan sen. Kato sä, Tero, niitä vuotoja. Mikä valmiita on ollut? Se on vaan... Sä tiedät, ei mä oon tehty tälle autolle mitään. Paussaa se. Älä mä oon täällä aika lähellä vai sinua. Älä vielä. Oravat ja rotat lähtee kohta. Oletas nyt palosammuttimia, tässä on muutama. Kaksi palosammuttia, vettä on tossa ja siinä on ämpäreitä. Ja... Vedestä meillä ei ole paljon hyötyä. Täytyy vaan muistaa testin jälkeen, että todellakin tykkii, jos on akun tullut. Testin jälkeen juostaan ja me juostaan kaupunkiin päin, koska toiseen suuntaan loppuu tie veteen. Ei, ei. Vaihde pois. Joo. On oikein nappi. Mä ajattelin, että sulla on kaikki johtoa, mitkä sä vedät yhteen. Se on päässyt loppuun. Noniin. Se ei ihan tunturille. Aina se yrittää, että se kävi ihan hyvin. Kuulostaa hyvältä. Kuulostaako hyvältä? Yes. Yes. Yes.